Oikein mahtavaa päivää vaan kaikille ja tervetuloa nyt katsomaan uutta Kotarin asennusvideota. Tällä hetkellä oltaisiin taas täällä tallilla ja Kotari just työnsi tähän sisälle. Mä toin sen ihan ajamalla tänne, niin on se hieman kurassa. Tällä kertaa olisi tosiaan tarkoituksena asennella tällaiset kahvan lämpärit, niin sitten on mukavampi ajella vähän kylmemmällä kelillä. Täytyy tämän videon alkuun nyt pahoitella vieläkin, että mulla on noin hieman välkkyvät valot täällä, eli tää GoPro ottaa aika ikävästi tuota välkyntää. Mä yritän hankkia nopeasti tänne vähän jotain LED-valoja tai muita sellaisia valoja, jotka ei välkkyisi tässä kamerassa, mutta pahoittelut, jos toi aiheuttaa teille nyt häiriöä. Eli täällä on tämmöiset Kiinasta tilatut lämpärit, ja mä halusin ihan vaan testata, että minkälaiset lämpärit sieltä saa tilattua. Eli tää koko setti, mikä tässä on, makso 3 euroa posteineen. Olisiko se ollut joku 2,80 tai 2,50, eli siis alle 3 euroa. Ja mitä mä katsoin, niin Suomessa aika vastaavallaan niin setti oli muistaakseni noin 40 myynnissä. Eli käytännössähän tää on vaan sähkövastuksia, jotka laitetaan tonne gripin alle, ja sitten kun lyödään vähän virtaa tosta, niin sitten se alkaa pikkuhiljaa lämpiämään. Eli homma alkaa nyt tällä karjeraudan irrottamisella. Täytyy ottaa tosta nyt pultit pois ja sitten raudan kuulu siitä lähtee irti. Sitten täytyy vaan ottaa krippi pois ja niin kuin näkyy, siellä on ilmeisesti vieläkin edellisen omistajan lämpärit kiinni. Eli ne vanhat täytyy repiä pois ja sitten laitetaan vaan uudet paikalleen. Nyt on saatu tosiaan krippit irti ja pienen vääntämisen jälkeen ne sieltä lähti. Eli niin kuin näkyy, täällä on aika mielenkiintoisesti ollut kiinni noi vanhat lämpärit. Eli ne on ihan vaan samanlaista tommosta vastusta. Ja ne on vedetty näemmä jesarilla kiinni tonne. Ehkä ne on joskus toiminut, mutta eipä toiminut enää. Mutta sillä lailla aika huvittaa just, että vedetty vaan käytännössä johdon poikki, mutta sitten jätetty kuitenkin nää paikalleen. Mut ne tosiaan lähtee sieltä nyt irti. Täytyy ne sit irrotella ja sitten putsata vielä ihan puhtaaksi toi tanko. Ja sen jälkeen voi alkaa miettiä noiden uusia asentamista. Siinä on tosiaan harjoiteltu nyt se toinen vastus paikalla. Eli kieputin sen vaan tangon ympäri ja katsoin, että tää piuha menee sopivasta kohdasta, eli kun kaasuhan liikkuu, no yllätys, mutta et se saa liikkua aika vapaasti. Ja se pysyy aika hyvin sillä, kun sen kutistesukan tuolla kuumailman puhaltimella sulattaa kiinni tähän, mutta mä laitoin siihen jesaria kumpaankin päähän ihan vähän varuus vaan, että se ei vaan alkaisi pyöriä ympäri. Kannattaa katsoa vaan, että se tulee just sieltä, mistä haluat, että piuha tulee, ja sit vaan laitetaan se vastus siihen ympärille. Toisella kädellä vähän puristetaan sitä näin, ja sit laitetaan siihen päälle se kutistesukka ja aletaan lämmittämään sitä. Tälleen vaan lämmitellään tasaisesti. Ja se nyt ihan ehkä täydellisesti mennyt sen päälle, mutta riittävän hyvä on tarpeeksi hyvä. Lämmitellään se kuitenkin ihan kauttaaltaan, niin se menisi kunnolla siihen muottiin. Laitetaan siihenkin vähän teippiä molemmin päin, että se ei pyöri, mutta ja se varmaan tollasenaakin tossa pysyy. Nyt on tosiaan lämpärit kytketty, kun lyö katkaisijan päällä, niin kyllä sen oikeasti tuntee, että ne on alkanut lämpiään, on aika lämpimät. Täältä on tosiaan vedetty johdot nippuun tuolla lailla, laitoin niin vähän teippiä päälle, ne on vähän siistimmät, eli johdot menee tuolta, sitten menee runkoon tänne, täältä, täällä on johtonippuja, sitten toinen menee plussalle ja toinen miinukselle, ja täällä on vielä sulake välissä. Ei ollut sulake rasiaa, niin laitoin vaan kaksi semmoista umpinaista liitintä tähän johdon väliin, ja sitten siihen laitoin sulakkeen. Niin nyt pitäisi olla semmonen tilanne, että tää ei pala koko laitos. Eli sulake täytyy aina olla sähkökytkennöissä. Noin 10 senttiä akulta olisi varmaan se aika optimaalinen, niin se on nyt suunnilleen siinä. Mut juu, mitä mä nyt testaan, niin kyllä nää oikeesti lämpiää. Tässä on nyt vaan se riski, että ne jää vahingossa päälle nuo lämpärit ja sitten on akku tyhjä aamulla. Niin tähän täytyy jonkinlainen LED-valo ilmeisesti kehitellä, että senhän saa tosta suoraan otettua rosvoliittimillä tai jollain, että saisi vaikka sillä lailla, että siellä syttyisi LED-valo. Tai sitten se täytyisi vetää tämän virtalukon kautta releellä tai jotenkin muuten, koska se on oikeasti ikävä juttu, jos sattuu pyörän akku tyhjenemään yön aikana. Ja varsinkin jos on kylmempi keli, niin sittenhän tyhjä akku on aamulla kuollut, eli se menee sitten akuostohommiksi. Eli varovainen saa olla tämän systeemin kanssa, että ei akkua tyhjää, mutta muuten ei pitäisi olla mitään ongelmaa. Semmoinen kysymys muuten nyt katsojille, että onko täällä Kotari tietää, että onko nämä aidot Kotarin karjaraudat, kun meidän passaa kun valettu tähän vehkeeseen. On siinä Kotarin tarra, että kai ne sitten on ihan aidot alkuperäiset. Että semmoinen kysely nyt, että jos näistä jotain tiedätte. Ja jos nyt muutenkin jotain vinkkejä tähän prosessiin liittyen, niin kertokaa ihmeessä tuo alakerran kommenttiosiossa. Juu, kiitos videon katsomisesta, palataan taas asiaan joku päivä. Näin kuvia näin tunnelmiin.